me olemme tosi iloisia, että meillä on Suomi naapurina. Meidän kirkon herätys vuosina 70 ja sieltä eteenpäin tuli myös Lahten yli pohjoisesta. Ja silloin kun meidän maa oli suljettu, me kokesimme, että meidän ystävät on meidän vieressä, joka tuo meille raamattuja ja kirjallisuutta ja uutta tietoja, mitä oli silloin Jumalan liikkeistä. Että se on kaikki sellainen tärkeä asia meille ja tosi, että se yhdistää meidät. Itse olen ollut, niin kuin sanotin, viime vuosina vähän politiikassa ja aika paljon Israelin niin kuin suhteissa mukana. Olen vienyt Virosta meidän huippupoliitikkoja Israelin. Olen pari ministeriä vienyt, myös kirkonjohtajia, muusikoita ja ihan vaan niitä, joka haluaa tutustua Israelin. Ja olen oppinut tuntemaan sitä maata. Joskus on minulta kysytty, että montako kertaa olet Israelissa ollut. Ja sitä en osaa laskea. Että muutama vuotta sitten ajattelin, ja yritin laskea, tuli noin 100 kertaa tai vähän enemmän. Ja nyt olen lisäksi vielä muutaman kerran ollut. Ja toinen kysymys, mitä on kysytty aina, että eikö se tulee tylsäksi, että sama maa, samat paikat, että kaikkea tunnet jo ja on pakko sanoa, että ei koskaan ole tylsä ollut, että aina on jotakin uutta ja aina on ollut hyvä syy lähteä ja ei vaan, että tutustua maahan, vaan että yksi asia, että tavata ihmisiä, mutta myös että kokea, mihin asti se Jumalan suunnitelma on jo liikkunut, mitä hänellä on ollut mielessään siitä maasta. Ja se on Israelissa kyllä yksi asia, mitä olen tehnyt. Olen myös Israelissa ollut yhten sellaisen järjestön jäsen, niin kuin Jerusalem Prayer Breakfast. Olen aloittaja jäsen myös siellä ja myös Knesset Christian Allies Caucus. Ja siellä olen myös alusta alkaen ollut mukana. Ja sellaiset järjestöt antaa myös sellaisen hyvän mahdollisuuden kutsua ihmisiä mukaan ja niitä suhteita välittää maiden välillä. Ja olen kokenut, että se on se, mitä on toivottavasti Jumalalla mielessä myös, ja joka auttaa myös meidän maita tukemaan Israelia. Nyt yksi asia, mistä haluaisin puhua ja mitä mä olen kokenut, että jos niin kun ymmärtää, miten se vaikutus oli, että sitten me ymmärrämme paljon paremmin koko Israelin kehitystä nykyään. Ja se oli 2,5 vuotta sitten, monet teistä muistavat varmasti sitä, se oli 7. päivä lokakuuta vuonna 1923, kun Hamas hyökkäsi Israelin Gazasta. Ja se tapahtuma oli aika jyrkkä, aika ruma, ja mä itse olin Israelissa silloin, kun se tapahtui. Että se oli minun kokemukseni myös sotasta. En ollut keskellä sotaa aikaisemmin, mutta olimme pienen ryhmän kanssa Jerusalemissa ja sota alkoi. Muistan vielä aika hyvin, olimme aamuruuan pöydässä, kun se ääni tuli, että pitää etsiä, missä saa
pommisoojan. Ja juoksimme pommisoojan ja ne uutiset tulid myös heti, että Hamas on hyökännyt Israelia ja muutama tuhatta ammusta tuli ensimmäisen tunnin kuluessa. Ja sitten kuulimme myös, että on vaarallista mennä ulos, koska ei saa olla varma, mihin terroristit on ehtinyt, koska niitä on tuhansia tullut jo rajan yli. No nyt tänä päivänä tiedämme aika paljon enemmän sitä kaikkia tietoja, mitä sieltä on tullut, ja myös on ajateltu, että mitä siellä on kaikki tapahtunut ja miten se oli mahdollista, että sellainen valtio kuin Israel, joka on koko historian ajan ollut taistelemassa sellaisten kanssa ja pitäisi olla riittävästi varovainen ja pitäisi olla valmis hyökkäyksen, mutta miten se ei ollut valmis, ei miksikään. Ja nyt on myös tieto tullut, että kyllä oli niitä, jotka varoitivat viranomaisia. Mutta se oli pyhän aika, siellä oli lehtimajajuhlat ja ne kaikki, jotka on käynyt Israelissa, tietää, että Israelissa pyhän aikana ihmiset yleensä ei ota kännykkäkin mukaan. Että se on kaikki on pois, että kaikki on niin kuin kaikki odottaa, kaikki tehtävät odottaa ja ihmiset on niin kuin lepoasennossa. Ja sellaisena se oli. No ei historia ei saa kääntää takaisin ja ei saa nyt aloittaa sitä toisinpäin, että se on tapahtunut. Mutta miten se vaikutti? Yleensä mun matkasta näin paljon, että me olimme pienen ryhmän kanssa ja sain vielä yhden ihmisen lentokoneeseen. Meillä oli Lufthansa-lento, se ei mennyt enää. Menimme lentoasemalle ja yhden henkilön sain Turkish Airwaysin päälle. Ja se oli ainut, mitä sain tehdä. Mä en tiedä, siellä oli tuhansia ihmisiä oli odottamassa ja kaikki tiesivät, että sota on alkanut ja ei enää kansainväliset lennot ei toimi. Ja kuitenkin vielä Turkish Airlines oli viimeinen kansainvälinen, joka lensi ja sain yhden henkilön paperit yli tuhansia ihmisiä sain antaa ja kysyä, että saatteko hänen niin kuin lipun vaihtaa näin, että hän pääsisi pois. Ja hän sai. Ja 3 jäi meitä vielä sinne ja me jäätin viikoksi. Virolainen suurlähettiläs soitti meille ja kysyi, että olemmeko hengissä. Kaikki oli hyvin ja sitten joka päivä niin kuin suositeltiin meille, että miten voisi nyt päästä pois maasta, missä on sota käymässä. Ja yksi sellainen suositus oli, että menkää Haifaan ja sieltä yrittäkää löytää joku laiva, joka lähtee Kyprokselle. Ja sitten sieltä yrittäkää odottaa, ehkä on joku lento, joka ottaa teitä. Ja mä kuvittelin, että meillä on isot laukut, menemme Haifaan, miten me sinne saadaan, liikkuuko bussit, voi olla, että ei, voi olla, että peukalla kyydissä pitää lähteä. Ja sitten, miten me odotetaan laivaa, emme tiedä. Onko joku lähtössä tai onko sielläkin sodan varjossa siellä joku. Ja sitten, jos se onnistuu, pari päivää odottaa ja pari päivän laivamatka, että mitä meitä odottaa Kyproksella. Ei kukaan ei odottaa meitä. Ja sitten ajatteltiin, me päästiin takaisin Jerusalemin hotelliin ja ajattelin, että se on kaikkein turvallisin paikka varmasti olla Jerusalemissa sodan aikana. Ja vaikka niitä pommeja tuli joka päivä,
meille hotelli antoi yhten huoneen, missä oli se erikoisturvahuoneen. Että ihan paksu metallilista meni ikkunan eteen. Ja toinen mielenkiintoinen asia, kaikki ystävät rupesivat kysymään, että mitä siellä tapahtui. Että meillä oli mahdollisuus saada sellaista tietoa, mitä siellä tapahtui, ja myös sellaista tunnelmaa, mitä oli ihmisillä. Ja sitten tulit myös median organisaatiot Virosta, TV3 soitti ja halusi saada myös niin kuin kuvalla tai että sai internetin välityksellä suoraan uutislähetyksin kertoa asiasta ja Israelista. Ja näin se aika kului, että se viikko meni niin nopeasti, että mä myöhemmin ajattelin, että olisi saanut olla ehkä vielä toisenkin viikon. Mutta kuitenkin lopuksi siis Itävalta lähetti sellaisen valtion puolesta yhten erikoislennon sinne. Ja se lento, meidän suurlähetystyöt keskenään niin kuin suhtelivat ja sait meidät sinne lennolle ja sieltä päästettiin pois. Mutta se oli nyt henkilökohtainen kokemus sieltä, mutta se tunnelma, että toisaalta on sota ja toisaalta, että se on mahdollisuus tiedottaa ihmisiä, mitä on Israelissa tapahtumassa. Ja ei muuten tavalliset uutiskanavat eivät kysy uutisia. Mutta silloin se kyllä tapahtui näin, että monta artikkelia tuli lehtiin ja kyllä kristilliset, mutta myös ihan tavalliset uutiskanavat kysyvät. Mutta toinen asia, mitä mä sellaisesta sodasta niin kuin ymmärsin, ja sen jälkeen tuli aika paljon tietoa Israelista, on se, että kun Israelin kansa oli niin kuin noin puolet kansasta aina ajattelivat, että jos annetaan se arabeille ne alueet, kaikki mitä ne kysyy, ja annetaan enemmänkin, että sitten tulee rauhaa. Ja toinen puoli juutalaisista sanoi, että emme anna mitään, että se on meidän maa, Jumala on antanut ja emme anna sieltä ei pätkäkään. Ja sellainen se kansa on ollut ehkä alusta asti. Hallinnossa on ollut eniten vasemmistolaisia, jotka on aina ajatellut, että antaa maata rauhan vastaan onkin oikea tie. Mutta sen sodan aikana jo tuli ilmi, että noin 17% juutalaisista siirtyivät vasemmalta oikealle siinä mielessä, että ymmärsivät, että he on ollut väärässä. Mä muistan, kun se sota oli loppunut ja menin Israelin ja mulla oli yhten hotellin receptionissa oli pieni sellainen mahdollisuus keskustella vaan ihmisen kanssa, joka oli siellä hyllyn takana. Ja hän kysyi, että no te kristityt tulette tänne ja että mitä mieltä olet, että oletko itse niin kuin poliittisesti oikealla tai vasemmalla. Mä sanoin, että kyllä ihan selvästi oikealla. Hän sanoi, että hän oli aikaisemmin äänestänyt aina vasemmistoa. Ja sanoi, että mutta kun se sota alkoi, mä ymmärsin, että olin väärässä. Mä ajattelin, että juuri olin lukenut niitä tietoja, miten 17% oli siirtynyt toiselle puolelle. Ja ajattelin, että nyt on hyvä, että näen yhtä niistä. Että upea, kun se niin kun varmistaa mun tietoja. Mutta
kyllä se nyt on ollut tähän asti, että ihmiset on ymmärtänyt, mutta ei vaan, se ei ollut vaan, että äänestäjät nyt on siirtynyt vasemmalta oikealle, vaan viime vuoden sisällä tuli 2 päätöstä Knessetistä, että Israel ei perusta toista maata keskellä Israelia. Että nimittäkö sen Palestiinaksi tai miksi vaan haluaa, että toista valtiota keskellä Israelia ei tule. Ja sen jälkeen tuli ihan selvä ilmoitus, ihan samankaltainen tuli hallitukselta ja tuli myös pääministeriltä Netanyahulta viime vuoden niin kuin loppuosassa. Että se sota niin kuin lähetti tiedon ihmisillä, että ette saa uskoa niitä, joka haluaa teidän maata, että se on vaan yksi osa siitä, mitä he haluaa. He haluaa teitä tuhoa, ei vaan olla ystävällisiä. Ja kyllä se Gaza oli yksi esimerkki siitä, aika hyvä esimerkki, koska jotkut teistä varmasti muistaa, miten Gaza perustettiin, miten se lähti Israelilta arabeille. Se oli vuonna 2005. Israel antoi sen ihan niin kuin hyvän tahton merkiksi ja otti kaikki juutalaiset sieltä ulos. Niitä oli enemmän kuin 9000. Jotkut sanoo, että melkein 10 000 henkilöä juutalaista, ja he muuttivat kaikki elävät ja myös kuollut juutalaiset ulos Gazasta. Ja sanoivat, että se on nyt heille annettu, ja saa nähdä, miten he oma elämä siellä niin kuin etentää ja miten he vie eteenpäin. Ja he luulivat, että sieltä tulee tosi rauhaa. Ariel Sharon oli pääministerissä silloin, ja mä muistan, kun ihan sen jälkeen 2006 alusta Ariel Sharon sairastui. Ja se oli minusta, tähän asti mä ajattelen, että millainen rangaistus tuli Jumalalta, että hän ei päässyt kuolemaan eikä elämään. Hän oli vuosia, oli koomassa. Ja se on nyt se Gazan tarina, ja se on se, miten Israelin kansa on sen jälkeen oppinut, niin kuin ihan on muuttanut mielensä. Nyt mä ajattelin, että hyvä on aina kertoa nykyisestä tilannesta, mutta mä kuitenkin luen yhden osan myös Raamatusta. Se on Hesekielin 37. luku, ja varmasti aika monet teistä on sitä lukenut ja tietää, mitä siellä on kuivunut luista. On se luku, mutta minulta tulee tähän myös yksi henkilökohtainen kokemus tämän tarinan kanssa. Herran käsi tuli minun päälleni ja vei minut pois Herran hengessä ja laski minut keskellä laaksoa. Ja se oli täynnä luita. Ja hän kuljetti minua ympäri niiden ohitse, ja katso, niitä oli hyvin paljon laakson kamaralla, ja katso, ne olivat hyvin kuivia. Niin hän sanoi minulle, ihmislapsi, voivatko nämä luut tulla eläviksi? Mutta minä sanoin, Herra, sinä sen tiedät. Niin hän sanoi minulle, ennusta näistä luista ja sanoi niille, kuivat luut, kuulkaa Herran sanoo. Näin sanoo Herra näillä luille, katso, minä annan tulla teihin henken ja te tulette eläviksi. Minä panen teihin jäntet ja kasvatan teihin lihan, vetän yllenne nahan ja annan teihin hengen ja te tulette eläviksi. Ja te tulette tietämään, että minä olen Herra. Mitä ennustin, niin kuin minua oli
käsketty. Ja kävi humahtus, ja ma ennustin. Ja katso, kuului kolina, ja luud lähensivät toisiaan luutansa. Ma näin, ja katso, niihin tulivat jändet ja kasvoi liha, ja päälle vetäytyi niihin nahka. Mutta henkeä niissä ei ollut. Niin hän sanoi minulle, ennusta henkestä, ennusta ihmislapsia, sano henkelle. Näin sanoi Herra, tule henki 4 tuulesta ja puhalla niihin surmattuihin, että he tulisivat eläviksi. Mä ennustin, niin kuin hän oli minua käskenyt. Ja niihin tuli henki, ja ne tulivat eläviksi ja nousivat ylös jaloillensa ylenmääräin suuri joukko. Ja hän sanoi minulle, ihmislapsi, nämä luut ovat koko Israelin heimo. Katso, he sanovat, meidän luumme ovat kuivuttaneet. Toivomme on mennyttä, me olemme hukassa. Sen tähden ennustaja sanoi heille, näin sanoi Herra, katso, minä avaan teidän hautanne ja nostan teidät minun kansani ylös hautoistanne ja vien teidät Israelin maahan. Ja siitä te tulette tietämään, että minä olen Herra, kun mä avaan teidän hautanne ja nostan teidät minun kansani ylös hautoistanne. Ja minä annan teihin henkeni niin, että te tulette eläviksi ja sijoitan teidät omaan maahanne. Ja te tulette tietämään, että minä olen Herra. Mä olen puhunut ja minä sen teen, sanoo Herra. Se on nyt yksi niistä Raamatun paikoista, joka puhuu meille ihan selvästi, että Herran tahto ja Herran suunnitelma oli vietä juutalainen kansa taas oman maahan. Ja mä uskon, että Raamattu aina rohkaisee meitä ja joskus, koska se nykyinen tiedotus ja uutiset ja aina puhuu, miten väärässä on juutalaiset ja Israel ja miten he eivät kunnioita kansainvälistä lakia ja kaiken muuta. Mutta hyvä on sitten kuitenkin verrata sitä, millainen on Jumalan suunnitelma ja tahto. Ja sitten katsoa, että kumpi voittaa. Ja mä uskon, että me saamme todistaa, että Jumala on tähän asti voittajan ollut. Mutta se tarina, mitä tässä puitteissa haluan puhua, mä olen vienyt ihmisiä Israelissa aika monen paikkaan. Ja yksi niistä paikoista, mitä ei ole Raamatussa kirjoitettuna, on Masada linna. Ne, jotka on Israelissa ollut, tietää, missä se Masada sijaitsee. Se on Kuolenmeren vieressä yksi sellainen aikamoinen vuori. Olen joka kerta mennyt jalan ylös sieltä ja yrittänyt ottaa aika myös, että katsoa, että olenko vielä hyvässä kunnossa tai ei. ja että taistelen itseni kanssa siellä ylös mennessä. Mutta siellä Masadan vuorella on aika monta sellaista historiallista aika käynyt yli. Siellä on ollut kreikkalaiset 200 vuotta ennen Kristuksen aika. Siellä on ollut Herodes iso, on rakentanut sen kaikki ne linnoitukset sinne ja hän myös varasi sinne viljaa ja vettä ja kaikkea tarvikkeita. Ja vuonna 70, kun juutalainen kansa kapinoi roomalaisvoiman vallan vastaan, silloin kun temppeli oli tuhoutettu Jerusalemissa vuonna 70, silloin sotanväki ympäröi Masadan ja he pitivät siellä, taistelevat vastaan 3 vuotta, noin 1000 juutalaista. Ja silloin
kuitenkin tapahtui se, että he ei pystynyt taistelemaan ja roomalaiset olid jo melkein tulossa. Oli selvä, että seuraavana päivänä he tulee ja ottaa ja pahoinpidellä ihmisiä ja sitten tehtiin yleinen itsemurha siellä. Että hyvin ikävä tarina siitä, mutta heillä ei ollut mahdollisuutta enää taistella ja se loppui siihen ja se oli yksi sellainen asia juutalaisessa historiassa, joka on kyllä ikävä, mutta tänä päivänä sitä Masada vuorta niin kuin tunnetaan kun paikka, missä nuoret sotilaat tulee antamaan oma kiinnitystä Israelin armeijalle ja yleensä se symbolina on muuttunut sellaisen positiiviseksi symboliksi. Mutta siellä oli myös synagoga ja se on nyt taas pyhitsetty synagogaksi ja sieltä synagogan läheltä, sieltä synagogan ihan vierestä löydettiin Raamattun rulla pyhän kirjan tekstillä ja se oli se teksti, mitä mä luin juuri. Ja nyt kuvitella, että se teksti on 2000 vuotta ollut siellä ja se ei ole hävinnyt. Mä muistan, kun Qumranissa, missä löydettiin Raamattun osia ja sieltä on noin 11 paikka ollut siellä lähellä, mistä on löydetty eri osia Raamattusta ja ne on siellä säilynyt. Vaikka kaikki muut tekstit 1000 vuotta myöhemminkin on hävinnyt, koska ne tekstit ei pysynyt kauan. Että Jumala on sen Kuolleanmeren ilmastoinnin niin kuin rakentanut sellaisena, että tekstit säilyy. Ja nyt se oli sitten siellä, missä se viimeinen joukkue, viimeinen isompi osa kansaa oli taistelemassa viimeistä kertaa. Ja sinne Jumala on asettanut tekstin, missä puhutaan kuivunut luista ja siitä, että Jumala keräilee heitä taas ja tuo omaan maahan. Että se ei saa olla sattuma. Ja se on sellainen voimakas todistus minusta siitä, miten Jumalan suunnitelma oli jo tietossa silloin, kun se kansa hajoitettiin sieltä. Mutta nyt on se takaisin. Ja minusta se kyllä antaa rohkeutta ja voimia mennä eteenpäin, kun tiedät, että se ei ole vaan heidän oma taistelu, vaan he on osa paljon isompaa, paljon tärkeämpää asiaa kuin vaan, että se yksi kansa saa oman maan takaisin. Ja Jumala on toteunut kaikkea sitä, mitä hän on sanonut. Israel juuri juhli oma itsenäisyyspäivä, vaikka meidän kalenterissa se on 14. päivä toukokuuta, Israelissa se oli jo 22. päivä huhtikuuta, että 78 vuotta on nyt ollut kansa taas kartalla. Ja Israel aina antaa vähän sellaisia kansantietoja juhlipäivinä muutama kerta vuodessa. Ja nyt Israelin kansa on 10,24 miljoonaa. Että se aloitti vuonna 1948 ja se oli 800 000. Että se on nyt enemmän kuin 10 kertaa
12-13 kertaa isompi nyt 78 vuotta myöhemmin. Ja Israelin kansassa on melkein 8 miljoonaa juutalaista, 2,15 miljoonaa arabia. Ja se on myös, joillekin on se yllättävää, että Israel ei hylkä myös arabeja omassa kansassa. Että heille se sopii, että myös kansalaisina on arabit mukana ja 0,3% on muita. Mutta Israel on niin kuin se kansa on joka vuosi kasvanut ja viime vuonna se on tullut lisää noin 1,4%. Ja jotkut ajattelee, että se on vaan, että juutalaiset menee takaisin. Ei. Suurin osa siitä syntyvyys on aika hyvä Israelissa. Että se menestyy kaikessa, mitä heille on annettu. Talous on menestynyt, mutta myös kansa. Ja se näyttää, että heillä on toivoa. Ja olen seurannut sitä kasvua aina. No, yleensä tulee aika paljon myös juutalaista kansaa takaisin. Sitä nimitetään aliaksi. Ja viime vuonna se oli aika pieni sodan aikana. 21 000 henkilöä tuli takaisin, mutta 177 syntyä ja kuolleita oli paljon vähemmän, että se kuitenkin se kasvoi hyvin. Ja toinen asia, että Israelin talous on ollut aika hyvällä pohjalla. Israelin shekel se uutinen tuli muutama päivä sitten, että Israelin shekel on USA-dollarin suhteessa ollut 30 vuoden kaikkein vahvin. Ja sitten ajatella, että talous menestyy, kun maa on sodassa. 2,5 vuotta on sotinut. Nämä sopimukset on kyllä tullut jo, että täällä on ollut kyllä aselepo, mutta ei ole nyt todellista rauhansopimusta ei ole ollut. Ei Hamasin kanssa, koska se on vaan sopimus on kesken ja sopimus Iranin kanssa on myös kesken, että se kaikki tietää, että se Hormuz-salmi on vielä suljettu, laivat ei pääse läpi. Ja tänä aamulla luin uutisista, että Amerikka lähetti 3. lentotukialuksen jo sinne alueelle, että nyt on amerikkalaisilla on niitä lentotukialuksia on siellä noin 200 lentokoneelle, että he ei tarvitse sieltä ympäristöstä niitä tukikohtia kysyä, että 200 lentokonetta pääsee vaan laivolta lentämään. Ja myös Israelin sopimus Hamasin kanssa ei pitää, Hezbollahin kanssa ei pitää, että kaikki on niin kuin kesken, mutta kuitenkin, että se maa on menestynyt. Israel ottaa niitä alueita, mitä nimitetään länsirannaksi, Juuta ja Samaria, ja kehittää niitä. Ja vaikka koko maailma tuomitsee kuitenkin, että siellä on ne asiat on mennyt eteenpäin. Gush Etzion esimerkiksi niin ylitti 30 000 asukasta. Israel tulee kehittämään Golanin kukkulaa. Se päätös tuli hallituksesta pari viikkoa sitten, että sinne investoidaan miljardi dollaria. Ja kaikki sellaiset
asiat, joka näyttää, että vaikka käy sota, että Israel tavalliset ihmiset eivät ajattele sotaa, vaikka jotkut kyllä kärsii ja joillekin on pakko juosta suojaan, mutta kuitenkin, että se maa menee eteenpäin ja kehittyy hyvin. Nyt kyllä varmasti kaikkia kiinnostaa vähän se, että miten pääsee Israelin matkalle. Monetkin on kysynyt, että onko se nyt mahdollista. Israelista nyt tuli takaisin se tavallinen tilanne noin viikko sitten. Ehkä se erikoistilanne maassa loppui. Se merkitsee, että koulut alkoivat toimia, toimistot alkoivat toimia ja israelilaiset lentokoneet taas lentää. Mutta kansainväliset kyllä odottaa, että milloin ne sopimukset nyt varmistetaan. Ja että vaikea on sinne päästä, mutta kun olla maassa, varmasti nyt ei ole siellä vaikeuksia, mutta kun suunnitellaan matka, sitten kaikki haluaa tietää, että miten on viikon tai kuukauden kuluttua tilanne. Ei kukaan saa antaa varmuutta kyllä siitä, että varmasti ne asiat on kaikki tietämättömät meille. Mutta kuitenkin, että yksi asia antaa varmuuden on se, että Herra on hallitsemassa tilannetta ja jos väliaikaisesti tulee vaikeuksia, sitten se kuitenkin ratkaisee hyvin. Että se on mun varmuus ollut, kun olen noin 25 vuotta nyt vienyt ihmisiä Israelin ja olen itse siellä ollut aika paljon ja ymmärrän, että ne asiat on enemmän henkellisiä kuin diplomaattisia päätöksiä.